Kun keskustellaan ihan kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista, se on hyvin tärkeä asia ja näkyy ulospäin vahvasti. Mitä oikeastaan on kokonaisvaltainen hyvinvointi? Kokonaisvaltaisella hyvinvoinnilla voidaan tarkoittaa hyvin monia asioita. Ja itse nostaisin tärkeimmäksi sisäisen ja ulkoisen tasapainon. Ja voisi ajatella, että se sisäinen tasapaino on sitä ihmisen eri osa-alueiden keskinäistä tasapainoa. Meillä on henkinen minä täällä sisällä, sitten meillä on ajatuksia, tunteita, fyysinen minä, ihmissuhteita ympärillä ja sitten vielä se elinympäristö. Eli kaikkien näiden keskinäinen tasapaino luo hyvinvointia. Ja mun mielestä tärkein osa ihmisellä on tämä meidän henkinen minä, joka on tavallaan se meidän ohjauskeskus elämässä. Ja henkinen minä on se alue meistä, joka pohtii tärkeitä isoja kysymyksiä, kuten sitä, että kuka minä olen tai mikä on minun tehtävä täällä maan päällä ja mikä on se oman elämän päämäärä. Ja monesti semmoinen epämääräinen pahoinvointi tai tyytymättömyys voi liittyä siihen, että arjen kiireiden ja paineiden ja suorittamisen keskellä se oma henkinen minä jää paitsioon. Eli pinnalta katsoen elämässä asiat voi olla ihan hyvin, mutta silti sisällä saattaa olla semmoinen olo, että jotain puuttuu tai on tyytymätön tai tyhjä olo. Miten jos tämmöistä omassa elämässään tuntee sitten, niin kuinka sitten osaa lähteä niin kuin hakemaan apua? No se vaatii semmoista pysähtymistä, eli että pysähtyy miettimään omaa elämäänsä ja omaa tilannetta, kuuntelemaan itteensä, omaa kehoa ja mieltä, että miltä minusta tuntuu, miten voin, olenko tyytyväinen elämääni ja mitä kenties tarvitsisin. Jokainen ihminen on oman elämänsä asiantuntija, eli meillä sisällä on ne avaimet ja vastaukset siihen omaan hyvinvointiin, mutta niitä tarvitsee pysähtyä tosiaan kuuntelemaan. Jokainen voi itseään kuuntelemalla ja kokeilemalla löytää semmoisia asioita, jotka vahvistaa sitä omaa hyvinvointia. Ja ammattilaiset voi auttaa oman tilanteen kartoittamisessa ja itsensä hoitamisessa, mutta kukaan ulkopuolinen ei voi kertoa, että mikä juuri sinulle sopii. Eli se täytyy itsensä kanssa selvittää. Tämmöinen hyvinvointikeskus sitten, missä hyvin laajasti otetaan näihin asioihin justiin kantaa, niin pystyy auttamaan. Mitä kaikkea tämmöinen hyvinvointikeskus sitten tarjoaa? Meillä Origonovassa on monenlaisia keho- ja mielenhoitoja, ryhmiä ja kursseja. Ja meidän palvelut soveltuu sekä terveyden vahvistamiseen että hoitoon ja myöskin hemmotteluun. Ja me yhdistetään virallisen terveydenhoidon ja luontaishoitojen palvelut, eli me toteutetaan niin sanottua integroitua terveydenhoitoa. Eli meiltä löytyy yleislääkärin vastaanotto, psykologin vastaanotto, sitten on ravintoterapiaa, homeopatiaa ja monenlaisia kehohoitoja. Tuo intialainen päähieronta on ehkä monelle jo tuttu, mutta mikä siinä on se ihan päätarkoitus? No, intialainen päähieronta sopii hyvin stressaantuneille ihmisille, jotka miettii paljon työssään tai muuten asioita, eli pää on tosi kuormittunut. Niin silloin intialainen päähieronta voi auttaa vapautumaan näistä jännityksistä, jotka täällä hartia- ja pään seudulla on, ja sitten myöskin levittämään stressiä. Homeopatia on Suomessa vielä aika vähän tunnettu hoitomuoto, mutta sitä paljon tuolla Keski-Euroopassa muun muassa käytetään ihan sairaaloissakin koululääketieteen rinnalla. Se on hyvin lempeä ja yksilöllinen hoitomuoto, jolla voidaan hoitaa erilaisia fyysisiä, tunne-elämän ja henkisiä epätasapainotiloja. Ja sun keho reagoi tähän sanaan tuki. Roseterapia on yksi tämmöinen hoitomuoto, mitä sitten täällä teillä tarjotaan. Niin kerro vähän, että minkä tyyppinen se on? Joo, Rosen menetelmä on kehollinen menetelmä, joka perustuu kosketukseen. Siinä työskennellään kroonistuneiden lihasjännitysten kanssa. Ja ajatus on se, että kaikki mitä me elämässä koetaan, tunnetaan, käydään läpi, niin myös meidän kehoon jää siitä muisto ihan solutasolla lähtien. Ja silloin kun meillä on sellaisia tilanteita, että me ei syystä tai toisesta pystytä sillä hetkellä tai tapahtuman jälkeen niitä käsittelemään täysin, niin on mahdollista, että ne jää sinne kehomuistiin. Ne saattaa siellä ollessaan kroonistua justiin jännityksiksi, saattaa viedä meiltä tilaa, meidän hengitys saattaa muuttua niiden seurauksina.
Ja Roosenissa lähdetään lähestymään näitä jännittyneitä lihaksia, katsomaan niitä pidäkkeitä, joita ehkä hengitys on tuottanut kehoon. Ja kohtaamalla niitä on mahdollisuus mennä ikään kuin tiedostamattoman kautta niihin muistoihin, jotenka toisin sanoen työskennellään myös tunnelukkojen kanssa. On muutama sääntö, kelle Roosen-menetelmä ei sovi ja lapsille ei tehdä, koska lapset tarvitsevat ne luonnolliset suojansa ja vielä ei ole niin kuin psykologisesti valmiita. Sitten jos on vakavampaa psyykkeen ongelmaa, esimerkiksi psykoositaipumusta tai henkilö on psykoosilääkytyksen alla, jonka tarkoitus on sulkea mieltä, niin silloin ei pidä lähteä sitä niin kuin Rooseninkaan avulla avaamaan, että ei valmiuksia välttämättä ole. Ja päihderiippuvaisuudet on sellaisia, jolloin Roosenia ei suositella. Tutustumme vielä rentouttavaan ja monivaiheiseen shiatsu-hierontaan, josta saa apua rentoutuksen lisäksi myös moniin vaivoihin. Eli shiatsuhan on japanilainen akupainonta ja perustuu kiinalaiseen lääketieteeseen. Mutta tässä painellaan nämä radat, ei niinkään yksittäisiä pisteitä. Onko tämä semmoista pääasiassa sitten rentouttavaa? Kyllä, nimenomaan rentouttavaa ja tarkoitus olisi olla parasympaattisen hermoston puolella, eli silloin kun aineenvaihdunta ja kaikki muut virtaa hyvin. Shiatsun tehtävä on pistää kaikki asiat liikkeelle. Eli selkärangassa on kanssa näitä ratoja ja näitä painelemalla avataan sitten koko kehoa. No miten sitten, kuinka paljon tämmöistä hierontaa, tietysti varmaan henkilöstä riippuen, niin pitäisi ottaa, että sillä saa sitten pitkäaikaisia vaikutuksia? No sanotaan, että semmoinen joku 3 kertaa näyttää jo jotain tuloksia. Eli että tietyllä tapaa nopeakin. Onko sitten jotain hyvä ottaa huomioon, kun tämmöiseen hoitoon tulee, että onko tämä ihan kaikille sopivaa? Ei ole itse asiassa kaikille sopivaa, että jos on tämmöinen akuutti tuleus, että antibioottikuuri on tai muuten kuumeessa, niin silloin ei tehdä. Ja sitten on tämmöiset vakavat terveydelliset sairaudet, syöpä ja munuaissairaudet ja lähinnä tämmöiset immuniteettisairaudet. Niin on. Sitten päästään tähän jalkojen hoitovaiheeseen. Eli jalkapohjasta lähtee radat ja päättyy radat ja ne painetaan ensiksi auki täältä ja sitten edetään koko jalkaan. Eli nämä on nyt sitten akupisteitä, mitä mä suorastaan painelen. Onko kipeitä kohtia? No ei itse asiassa kyllä ole. Että pitäisikö tuntua nyt tavallaan sit kovaa kipua, jos siellä olisi jotain? Jos siellä olisi jotain semmoista niin sanottu, että se energia ei kulje sen, niin silloin kyllä. Mutta joskus se tunnottomuuskin on yksi merkki. Mm-hmm. Mutta eikö sä sanota, että jalkapohjien kautta pystytään vaikuttamaan ihan kropaan joka osiin? Kyllä, siellä on heijasteet. Ja samoinhan nuo akupisteetkin on heijasteita tai semmoisia ikkunoita niin kuin meidän sisäelimiin. Mutta niillä on myös paljon tehtäviä yhdellä pisteellä, että se ei ole yksi yhteen. Että yksi on se just nimenomaan lihasten rentoutus, mutta sitten on ne on heijasteita myöskin sisäelimiin, niin sitä kautta. Eli pystytäänkö tavallaan näillä akupisteillä hoitaa myös niitä tunne? Joo, ne on avaa myös tunnepuolia.